Me ollaan täällä sähkökalastamassa Iijoen vaelluskalahankkeeseen Metsähallituksen porukalla ja seurataan näitä hankkeissa toteutettuja istutuksia ja niiden tuloksellisuutta ja onnistumista. Sähkökoekalastuksia tehdään niin kuin kalaston selvittämiseksi ja etupäässä näissä koskivesillä niin taimenen ja lohen poikastiheyksien selvittämiseksi. Tyypillisimmät kalalajit on lohi, taimen, harjus ja sitten kivennuoliainen, kivisimppu, mutu ja made. Nyt kiinnostaa lohi ja taimen tämän hankkeen myötä, niin seurataan näitä taimenen ja lohen istutusten onnistumisia. Lohi ja taimen viettää joissa poikasvaihto 2-5 vuotta ja lähtevät sitten vaellukselle merelle. Taimenet on täällä luonnonkantaa ja istutettua kalaa ja sitten lohet on pienpoikasistutuksista ja ylisiirtojen myötä niin kuin luonnon kudusta syntyneitä poikasia. Näissä Iijoen vaelluskalahankkeissa on pienpoikasistutuksia tehty usean vuoden ajan ja samoin lohen emokalojen ylisiirtoja. Pyynnin jälkeen lohikalat, lohi, taimen ja harjus mitataan ja punnitaan yksilöllisesti ja muista kalalajeista mitataan yhteispaino ja kappalemäärä. Mittausten jälkeen kalat palautetaan sitten elävänä takaisin jokeen. Istutuksia ja ylisiirtoja on tarkoitus jatkaa. Meillä on alkanut nyt tämmöinen 2-vuotinen jatkohanke Lohi Iijokeen. Ja tarvehan on niin kuin nostaa näitä ylisiirtojen määrää ja pienpoikasistutusmääriä. Että toiveenahan näillä toimenpiteillä on niin kuin pitkässä juoksussa, että me saataisiin tämä lohen ja meritaimenen luonnonkierto toimimaan. Että se vaatii paljon töitä ja yhteistyötä, mutta uskon kuitenkin, että se tuleville sukupolville onnistuu. Tulevaisuutta varten tätä tehdään.